Seuraavana, kun päästiin näin ihaniin tunnelmiin, mennään kuitenkin ihan toiseen maailmaan, sillä tämä seuraava kappale on kummituslaulu. Onko joku joskus kuullut kummituslaulua? Ei. Onko joku lukenut kirjan nimeltä Kumiseva varju? Aina menit. On. Kyllä. Onko säkin? En tiedä, uskonko. No, minä kerron teille, että mä en ole lukenut tätä. Siinä on tarina miehestä ja naisesta. Se nainen kuolee ja tulee kummittelemaan tälle miehelleen. Miehelle nimeltä Heathcliff. Kate Bush oli lukenut tämän kirjan. Hän inspiroitui tästä tarinasta niin, että sävelsi tämän laulun, kummituslaulun, jossa tämä nainen siis tulee kummittelemaan tälle miehelleen. Nyt jos pelottaa, ottakaa kädestä kiinni toisianne. Olikaa. Kyllä te selviätte tästä. Wuthering Heights. Kiitos. Pelottiko ketään? Pelottiko? Mulla on vähän sellainen fiilis, että tämä ei ihan pelottikaan. Hyviä kuvia. Pääsetään heittää Teemukin vähän laulamaan. Something wrong with my monitor. How did that begin?
päästä minut sisään, kun ulkona on niin kylmä, mutta mun täytyy myöntää, että mulla on niin kuuma, että mä strippaan. En ihan vielä, mä jätän yhden strippilaulun tuonne. Striptease blues. No niin. Aloitan kappaleella tässä ihan meren ääressä, niin sopii hyvin merelle kappaleen hukua. Erittäin suomalainen pop-kappale Jani Viikkola. Olisiko ollut näin, että hänkin olisi ollut tämän harrapaassa? Muistaakseni? Kuinka kohdelee tuon kulkijaa? Miten tässä kaikki toimii? Ei syytä valittaa. Kyllä teiltä näiltä voimii. Sielukodiksen aina muistan luonnon. Ja sua mä usein mietin, sua tietenkin. Ei oo oikein ollut syytä unohtaa. Mehän oltiin rakastamassa, mitä sitten katumaan. Vähän liian hiljaista ja kumpi liian ollaan. Ja mä puhuin sulle aina siitä, kuinka kaunis on, kun sä puhuit vääryyksistä maailmaa. Ja kun mä näen sut nyt taas samaan vanhaan ansaan ajaudun, ja taas silmissä sun mä nukun. Se koitit olla mulle aikuinen. Järjen ääni on korsi viimeinen. Mut mä torjuin perässussa ihan niin kuin vieläkin. Mut mä tajun ajatuksen tapas sun olla ihminen. Ja mä puhuin sulle aina siitä, kuinka kaunis on, kun sä puhuit vääryyksistä maailmaa. Ja kun mä näen sut nyt taas samaan vanhaan ansaan ajaudun, ja taas silmissä sun nukun. Ja mä puhuin sulle aina siitä, kuinka kaunis on, kun sä puhuit vääryyksistä maailmaa. Ja kun mä näen sut nyt taas samaan vanhaan ansaan ajaudun, ja taas silmissä sun nukun. Pitäähän mun yksi tangokin laulaa, totta kai. Vähintään yksi.
Kumpi on parempi tanko teidän mielestä? Hurmio vai Öisen kitara? Eilen oltiin Hurmio kuuluu aika monesti. Niin mä sanoin, että vedetään hurmio. Ihmiset tykkää hurmioista teon, mutta Öisen kitara Se on mun mielestä parempi. Se on mun mielestä parempi. Ei, kyllä hurmio. Kyllä kansa on aina oikeassa. Mennään hurmioon. Joo, kunnon tangoa vähän. Saa tanssia totta kai, se olisi aivan upea, kun pistän tuon Saara koetuksilla ja pistän soittamaan tangoa, niin ei muuta kuin tanssia. Kaksi.